No niin, tervetuloa tänne NHL:n ihmeelliseen maailmaan. Nyt kun Sportti on ja Saipa on saapunut Vaasaan tänään, niin me voimmekin aloittaa hyvin meidän NHL-pelaamisemme. Älä. Aha, Kusti on paikalla. Mikä? Näin. No niin, tervetuloa seuraavaan Sportti vastaan Saipa. Saipa on matkustanut Vaasaan. Tätä me olemme kaikki odottaneet. Mutta tästä se lähtee. Vaasa Sport vastaa Saipaa. Ensimmäinen erä. Ja näin se lähtee se. Sport saa hyvän aloituksen. Sieltä. On se niin. Se Pekka Rinne. Lindi tulee katsomaan, että mitä täällä tapahtuu, ja Laukkanenkin on siinä. Sport aloittaa taas. Eilen kun tuli tämä siinä tuli pitkä kiekko. Jaha. Pikkarainen. Jarno Pikkarainen. Jaha. Tässä pelissä on ensimmäinen ulosajo. Onko se Ilkka Pikkarainen vai kuka Pikkarainen lähtee ulos? Mistä syystä? Maalivahdin häirinnästä. Oho. Ilkka Pikkarainen lähti ulos. Mutta nyt meidän pitää vähäksä kanssa todeta, kun täällä on kamera.
Noin. Ensimmäinen tappelu. Ilkka Pikkarainen lähtee ulos. Valtteri Vilppula. On se niin. 26. Kyllä sä pöydittää, sä pöydittää. Ai, siellä lepää. Sport johtaa 1-0. Marko Luomala. Katsokaa. Laukkanen siellä ja siinä lepää. Katsokaa vaikka. Ai, ja Lindi siellä noin. Tekikö sen siinä vähän virheen? Siinä olisi voinut vaikka... Näin. Mänhanen ja 61. Marko Mörkö Ämppilä. Jaha, tuostako ei tule jäähyä? No ei näköjään. Tuomarit eivät nähtävästi tosta anna jäähyä. Jaha. Nyt on se. Saipa kyllä yrittää. Mutta paitsi on, no se menee. Sportti tulee sieltä aivan viuhkana. Mutta saipa järjestää semmoinen lisäkiekkoa. Ja siellä saipan pelaajat luistelevat ihan tahdellaan. Huh. Paitsi jo. 44 sekuntia ei kai. Katsokaa nyt tätäkin. Ai, kun siellä huidotaan. Mutta kuka teistä on minun? Koskirantan aloituksessa. Tero Koskiranta. Ja eka erä loppuu, näin. Eka erä loppuu, 1-0.
Katsotaan taklaus, Lindbomin taklaus. Oho! Tuosta jäähy. Saipan laukaus. Vaasa Sportin muali. Siis mitä täällä tapahtuu? Pielmanin laukaus. Saipan Virppulan laukaus. Nyt mennään toiseen erään. Vaasan Sportti ottaa 1-0. Mutta minä epäilen, ettei Saipa ole edes väsynytkään vielä. Jaaha, siellä on Kristian Kuusela. Kivimäki on siinä. Ja Lindi siellä toheloi. Lindi on numero 8, muistakaa se. Kun katsotte pelejänne. Ja Laukkanen on numero 7. Oi, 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 oi. Kivimäki tekee maalin. Minä en edes tajunnut tota. Miten tässä nyt näin pääskäämätä 2-0. Samuli Kivimäki. Katsotaan. Siellä ihan vapaasti ja noin. Ei hyvää päin. Samuli Kivimäki 2-0. Koskirantan aloituksessa. Saipa häviä aloituksen. Nyt ei saipa kyllä Kukkonen ja Paitsio. Pekka Rinne on tuossa. Katsokaa miten hölömösti siellä. Valtteri Vilppulan aloituksessa. Ei jäähyä. Eikä jäähyillä. Mikä nyt on saatana sentään? 3-0. Westermark Olavi Viittää. Olavi Vauhkonen on mennyt Sporttiin. Näyttääpä se sieltä se. Tää Rinne torjuu. Ja Laukkanen käy vähän kuumana. Että Laukkanen ei ole vielä kertaakaan lentänyt ulos. Eikä Lindikään.
vain yksi ulosajon tai tappelu on tästä muuten. Aloitus, oho. Rinne on siellä mukkelismakkelis. Mitä tapahtuu? Hei, jäähyhän tosta pitäisi tulla. Tuomari, hei. Jaha. Saipa kun taklaa maali, sportin maali, niin kyllä heti tulee heti tulee. Miten tässä nyt on, että tuomari ei kato yhtään? Olavi Vaukkonen, ette sä? Varokaa, ettei Olavi Vaukkonen tee maalia. Ai, 2-4-0 nyt. Nyt. Joukkueen. Onko tämä sitten harjoitusottelu? Seuraava. Ja siinä näin. No niin, kolmanteen viimeiseen erään. Nyt on tullut kolmannes edessä etäisessä selostoa, mutta... Vaasan Sportilla aloitukset. Jaha.
5-0. Jarkko Hattunen. Eikä tule jäähyjä. Saipa yksi jäähy on tullut. Ai hei, tosta pitäisi antaa muuten jäähy. Mitä mieltä olette? Mistä olisi pitäisi tulla jäähy, mutta kun... Laukkanen on siellä. Mitäs se Joonas Vihko siellä? Kuusi nolla. Suoraan siitä. Seitsemän nolla. Ai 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 ai, mutta onneksi ei ollut pahaa taklaus. Voi paska. Hattusella ei kannata kypärää. Mitähän siinä tapahtuu? Linditakla, oho. Se oli kyllä raju taklaus. Oho.
8-0. Lindi on siellä. Lindi pyörii ihan pääs rinkkalaa. Jai. Ja näin. Vaasan Sportti voittaa 8-0. Mikko Mallimäki, se oli niin, Ari Grönlund.